onneksi sijoittui Soisalo Tatu Subaru R-Lite. Kakkoseksi Hallia Tuukka, Mitsubishi Lancer Evo 4. Ja voittaja tässä luokassa. Riikonen Niko, uimalaajalla 206-70 Ford Fiesta RS. Ja seuraavaksi palkitaan koko kissan nopein. Hän on täällä valmiina. Ei mitään, Riikosen Niko oli iso käsi. Hienoa. Ja voittaja tässä luokassa Hilström Markus BMW M3. Nyt näytettiin pojille, että mä olen vissiin. Jäi siihen muutama lauta vielä. Kiitos vaan. Ja mennään luokkaan seniorit 2VD,
Ja voittaja, Liplander Jukka, Honda Jivik. Kiitos. Ja Mario Riitta. Auto Mini Cooper. Joo, todellakin. Ei ollut mitään. Ja nuori.